Moro, se on Jupeve. Tänään pelataan Payday 2. Sen takia, kun mulla on vähän tässä sellainen ns. Kiire. Mä ajattelin, että tämähän on tämmönen nopea ja easy homma. Ja pelataan tämmönen yksi. Ostetaan läpäällä kaikki, koska aika money. Ei me näillä seteillä kyllä lähetä sinne. Näin sneaky-seteillä. Otetaan vaikkapa... Minkä pistoli me otan? Otetaan vaikka tuosta tuollainen stryyki. Vähän raskaampaa vestiä. Ja ammoa tietenkin, sitä mennään tässä tehtävässä. Eli se mikä homman nimi... Mennään ostoskeskukseen ja... pitää tuhota 50 tonnilla tavaraa. Niinkö se oli? Vai 40? Vissi 50. Joo, 50. Joo, ja tosiaan... Minulla oli tarkoitus tänään striimata. Mutta se meni nyt todellakin päin vittua, koska vartti ennen striimiä aloin, mikä tot... Ole hiljaa! Aloin niin kuin, vähän ton netiin itselle, kun mihän mokkulalla striimaan, koska siinä on todella paljon parempi netti. Niin... Sitten just olin aloittamassa ja aloin vaihtaa tikkun. Jaa, mitäs se on? Puhelu porukoille. Ja ne on ottanut sen mukaan tonne rollo. Että no niin. Kyllä me yritin sitä, että olisin lähtenyt alkanut striimaamaan sillä omalla netillä. Laskin taas laatu aika pirusti, mutta ei se riittänyt se netti siltikin. Että no niin. Meni niinkö hyvät suunnitelmat niinkö täysin mettä. Täällä ihmiset riehuu. Olepa hiljaa siellä. Pistää pöytämme yksi. Jaa, nykkönen tullu. Ei saisi vielä, oho. Ottaa latta. Pitääköhän vielä mua sapiin? Vasta vielä tosta tonne vasta. Ei mulla oikeastaan ole muuta semmoista ns. Tiedotettavaa. Mutta, haittaako? Ei. No menepä sinäkin nyt maa. Mä pelaan tätä siis ihan yksinään nyt ja niin sanotussa offline-tilassa, eli tänne ei voi joinita ketään. Koska mä nyt ajattelin, että mä pääsen helpommalla, kun ei ainakaan tuu niitä turhia joinaustaukoja, että no niin, vauhtia. Musta isoista laseista muistaakseni saa aika paljon. No, mun 7 panosta tähän vehkeeseen. No, käytetään vaikka stryykiä välillä. Aha. Oi jotta, on kyllä komia paita kaverilla. Mä otan tänne tämä. Ai, poltan itteni vielä. 45 tonni, mitä vähäs. No, oi vittu potti tulit siihen. Noniin, vauhti. No niin. Justiinsa kun me sain nuo tuhottua, niin se lähti se meidän pakoaut. Ei voi mitään. Ei voi mitään, tämmöstä se on. Onko täällä mitään ryöstettävää arvosta sitten? Perkele lasi, kun jäi tavallaan. Onko niitä in left? No on täällä vaikka mitä. No. On tosta jalokivikaupasta sitten jotakin mukaan. Siitä niin. Arvioinko yksinään pella, niin eihän tästä saa muita kuin tämä yhdet romppat. No, ajas oli erikseen mallas. Huomenna voisi kyllä taas pelata Walking Deadia. Niin kuin sitä on taas pyydetty jostain syystä. No. Pelataan jahkake riiteen. Ja kyllä vähän tämmöistä outoa juttua, mulla ei oikeesti mitään kunnon asiaa ja tästä ei mennä saa oikein juttu aikaiseksi. Missä se on? Nouse ylös! Nouse! No niin. Hyvä. Tuo huuto on kyllä pirun kätevä oikeesti. Ei tule sieltä poliisiset. Mä ei sitten tottele. Tää on kyllä vain järkyttävän tehoton tämä, kuten G36 on. Voi
mitun mänkki se on taas maassa. Aja, no niin, minä ammuin sen. Oi, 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 älä tulee sieltä. Mitä, mistä? Kiä piir, mennään viinikauppa. Alakommentti. Siellä vissi siellä. Ei edes kuo. Ouhtia. Heittäisitkö veivisi jo? No niin, sieltä. Ihan se sieltä tuli. Pottien pahin vastusta. Miks täällä on niitä, tota, niitä kassoja, missä olis massia ollenkaan? Täällä kun on nämä näytöt. Käyttääkö kaikki pelkästään kortteja nykyään? Vaikka mä liike huoli muuta kuin korot. Täällä on sama juttu. No noin, nyt päästiin helvettiin täältä. Elä ammu. No niin, se oli siinä. Aika easy homma. 8% osuman tarkkuus. 11 tappaa vain. Josta 9 hedulla. 75 tonnia massialla. Mie en oikeesti tehdä mitään tuolla rahalla enää. XP-tä vaan haluais. Saas joskus tuonne 100. Nyt joku täältä. Oi, meni 2 tommoista turhaa juttua. Ois pitää joku hyödyllinen ase juttu. Joku maski. Noni. Aivan turhia juttuja. No joo. Eikä se ollut siinä. Tämä on nyt vähän tämmönen lyhkäinen video taas ja muutenkin vähän ehkä huonompi. Mutta mulla tosiaan on tässä menoa ja pitää lähteä. Kerkeen tässä just tässä editoimaan tämä pistän uppimaan. Mutta palataan taas huomenna ja se on moro.